come sta molto che cosa più. Va, me la sarà tavaina. Tu, venga. Kuinka se motti sanoo? Ei meillä mitään mihinkään pakotettu, kun se kuuluis vaan ihan mennäkö siihen. No kyllä se sitten tarkoittaa sitä, että se niinku on oletuksena, että meidät ettei kysytty. Joo. Me haluu se mennä. Joo. Vaan sanon tiedä. Tää on yksikin mulle saa. Kiitos. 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 Tervetuloa vuoren päästä. Kiitos. Tervetuloa. Kiitos. Tänään. Pöydän päällä veitikkaiset rientää. Reetta. Kiitos. Kuka tää oikein käy? Reetta, mä vien kuitenkin keittiöltä. Hoitamaan pipsaa, kun me lähdetään. Ko Amarante. Hei, hei, Pentti. Moro. Asu. Nyt on toi, ai niinku tää on huurus tää ikkuna. Uusi hiuslaite. Hiuskoriste, also known as drone. Piparkakkusuklaa. Viimeinen luukku. Mä en voi uskoa, että me ollaan tultu tähän pisteeseen. Ollaan koko joulukuun nyt vietetty yhdessä yhteistä jouluista aikaa. Ja on tullut sen hetken aika. On tullut tämä yhteisleikki, joulun piirileikki, vai miksi sitä voi sanoa, joulukalenterin. Päätösjakso on tämä nyt sitten. Me ollaan vietetty nyt, kuljettu yhteinen taival tässä joulukuun aikana. Tänään on tullut se hetki, kun se päättyy. Jatkosta en osaa nyt yhtään sanoa sen enempää, kuin että testataan miltä tää piparkakku suklaa maistuu. Tänään on Tapanin päivä, kun mä lähden vielä sukuloimaan. Vastusanat. Eli tässä on nyt juhlittu sillä 3 päivää ja nyt 4. päivä joulua. Toivottavasti tää video tulee jossain tässä jouluaikana. Totani, finaalijakso. Aika hyvää suklaata. Mietän teidät nyt tässä kohtaa sydämellisin kiitoksin. Ja joulurauhan toivotuksiin. Kiitos. Ja toivottavasti uusi vuosi on vähintäänkin yhtä mahtava kuin tämä viime vuosi.